Viimeiset jäätelöt möhkön mantassa ja vaellus voi alkaa. Juhannus susitaipaleella oli edessä ja keli vaikutti lupaavalta. Huomasimme myös, että seuran puutetta matkalta tuskin tulisi puuttumaan. Sen verran runsas oli syöpäläismäärä jo lähtöpisteessä. Tää jännä aika alkumatka saattaa joku oksa. Janne näkee kulkemassa. Oksa heiti. Saadaan tälläkö pitäisi 20 kilometriä. Kohtasimme myös heti matkan alussa yhden tämän päivän runsaslukuisimmista puuta syövistä pedoista Pohjois-Karjalan metsissä. Janne, miten kylmä sulla on? Asteikolla 1–10, niin kyllä tämä aika talviolosuhteet on. Pitää ottaa tuon talvitakki vielä päälle, tähän ei tule kylmä. Oikein. Kaikki pelkää mörköä, vaan kun se on niin... Se haluaa olla ihmisten kanssa. Ei, se on väärin ymmärretty. Se on väärin ymmärretty. Joo. No eiköhän me tässä nukuta. Tässä vaikka. Kyllä tää on kevyempi. Nyt voi olla vaan se, että on levännyt niin hyvin. Tää paljon, niin ei silleen. Eilen illasta tuntui aika raskalta, kun väsytti. Tehdään mitään lainaa. Hieno tuo kelo. Tää on ihan satu. Mennään yksi kerralla joku. Joona. Joo. Oho. Saat siihen niinku nää kuljetettu mun Reissumiesleivä maskotissa. Täällä kävelemässä. Uskomatonta. Paljon tuli päivämatka. Niin kello kuoli.
Ei tykätty. Mitkäs fiilikset on vaeltajilla? Motivaatio? Millä? Minä luen nyt sen jutun, niin minulla on ihan hyvä, mutta oota. Kerrallaan. Susitaival upeine harjuineen on mahtava vaelluskohde, joka varmasti tarjoaa jotakin jokaiselle kulkijalleen. Meidän vaelluksemme Susitaipaleella kesti kaikkiaan 3,5 päivää ja päätepisteemme oli Naarvassa, jossa nukuimme kirkon pihalla viimeisen yömme.